Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa kuuntelemaan Miehen Mieli-podcastia. Tänään meillä on vieraana Ukko Kärkkäinen. Ja Ukko Kärkkäinen on runoilija, coachi ja selviytymistarinoiden kertoja. Ja minkä takia mä oon pyytänyt Ukon tänne mun vieraakseni, niin mä tapasin Ukon eka kertaa tuolla miesten viikonlopussa ja hän tuli sinne kertomaan nimenomaan selviytymistarinoita ja selviytymistarinoita liittyen suomalaisten sotatraumoihin ja seuraavien, miten ne vaikuttaa seuraaviin sukupolviin. Ja Ukko teki muhun ihan älyttömän todella niin kuin hermostoa kosketeltava vaikutuksen, kun hän luki runojaan siitä, että mitä hän on itse kokenut. Ja mä olin sitten toisenkin kerran mukana, kun Ukko oli koko viikonlopun meidän mukana ja jakoi ja kertoi ja auttoi meitä tekemään erilaisia harjoituksia myöskin suhteessa tähän asiaan. Ja Ukosta niin kun mulle henkilökohtaisesti välittyy semmoinen niin kun todella voimakas fiilis siitä, että hän on käynyt jossain todella syvällä ja jäänyt henkiin ja tullut tänne meille kertomaan, että mitä siellä syvyyksissä on. Ja se on mun mielestä yksi kunnioittavimmista asioista, mitä voi tehdä ylipäätänsä, että kun on kokenut jotain todella, todella synkkää ja pimeää ja raadollista ja raakaa ja selvinnyt siitä, niin tahtoo vielä sitten sen jälkeen viestittää muille ihmisille, että hei, miten täältä selviää, ettei vaivu tai jää mihinkään katkeruuteen tai johonkin negatiiviseen sen, ja tietyllä tavalla uhriudu omasta kohtalostaan, vaan että kasvaa sen yli ja siitä tietynlainen semmoinen sankaritarina, että mitä sen jälkeen, kun tämmöisiä jotain on tapahtunut. Ja mennäänkin kohta näihin, että mitä ne on, mutta ennen kuin me sukelletaan suoraan syvään päätyyn, niin Ukko, mikä sä oot miehies? Tämmönen 65-vuotias elämän ihmettelijä, ison perheen isä, 12 lasten lastakin tällä hetkellä ja nyt korona-aikana vähemmillä kontakteilla, mutta mä oon miehiä semmonen, että mulle tunteet, rakkaus, toinen toisestaan välittäminen ja kunnioitus on tärkeimpiä asioita. Ja se, että voi todellakin niin kuin kertoa näistä, että miten ihminen voi selviytyä matkasta. Mä oon miehiäni aika luontofriikkiä. Kirja ja tietofriikki. Pikkuhiljaa toipumassa oleva, kylläkin. Mites sit, Ukko, mä kysyn tämän kaikilta tämän saman kysymyksen tähän alkuun, niin mitä sulle tarkoittaa miehenä oleminen? Mä kun kuuntelin noita sun aikaisempia haastatteluja, mä mietin tätä kysymystä, että mitä se oikein mulle tarkoittaa? Mä pohdin sitä, että onko mä ylipäätään sitä miettinyt aikaisemmin. Mä oon ehkä lähestynyt sitä niin kuin näiden miehen roolien kautta. Mä oon lähestynyt sitä niin kuin siihen, sitä kautta, että mitkä ne miehen roolimallit on, mihin mä oon elämässäni samaistunut. Ja sitten kuunnellut sitä, että haluanko mä näihin, tämän tyyppiseen mieheen samaistua, tai tämän tyyppisiin miehiin. Ja kun 30 vuotta sitten mä aloin puhumaan miesten tunteista, ja se ei ollut kovin, täytyy sanoa, maaperä oli kohtuullisen kylmä. Silloin mä muistan
kerran, kun mä tulin yhdestä tämmöisestä miesten illasta, ja mä mun vaimolleni itki ja mä sanoin, että mä en halua samaistua noihin miehiin. Elikkä jos miesten niin kun tää keskustelutaso on autot ja työt ja jotkut, siis jotenkin niin kun täysin pinnalliset jutut, niin se ei ole koskettanut minua, koska mun elämä on ollut sen verran pinnan alla oleva, että mä en ole jaksanut niin kuin jauhaa semmoisia asioita. Tietysti mä oon ollut rasittava miehenä, koska mä en ole tyytynyt siihen semmoiseen, että mä oon jo kysynyt, että hei, mitäs kuuluu niin kuin ihan oikeasti, niin kuin, miltä se elämä tuntuu, mutta välillä mulla oli semmoinen olo, että mieluummin haluaisi olla nainen kuin mies nimenomaan tämän vuorovaikutuksen näkökulmasta ja tämän näiden tunteiden näkökulmasta. Mutta sitten vielä tuohon miehisyyteen, että mun samaistumismalli oli hyvin rikkoutunut mies ja mulla meni vuosia, siis mä ihan määrätietoisesti kuljin eri miesten luona. Mä ihan käytin aikaani siihen, että yleensä mä, siis mun sisäinen niin kuin semmoinen kutsumus tai semmoinen tunne, että ketä mä haluan niin kuin haastattaa ihmisenä ja varmaan myös miehenä olemisesta oli, mä kuljin erityyppisten taiteilijoiden luona, veistäjien, kirjailijoiden, taidemaalareitten mä sen kautta peilasin sitä, minkälainen minä haluan olla. Ehkä yläotsikko enempi ihmisenä kuin että niin kuin miehenä. Tämmöinen, saiko tästä mitään tolkkua, mutta kuitenkin tämmöinen oli mun matka siihen. Mä etsin peilejä ja mä löysin niitä ja on siitä todella onnellinen. No, voisitko sä tuossa, kun sä oikeastaan aloititkin sitä, niin voiko sä kertoa vähän sun elämän kaarta, että mistä sä oot tullut ja mihin sä oot tai mitä sulla on tapahtunut elämässä sillä niin kun, ja miten se on siihen, mitä sä oot, kun sä kerroit sitä, että sulla on ollut rikkinäinen peili ja sun muuta, niin voiko sä vähän kertoa semmoisen laajemman laatikon, että voidaan sitten lähteä syventämään siitä? Jep. Mä oon siis 4.4.55 syntynyt. Ja mä siihen vähän taustotan, että mä sain mun tarinasta erittäin tarkat materiaalit Kaunialan sotavammasairaalasta. Siellä oli isän potilaskertomukset, äidin kirjeenvaihdot lääkäreille, heidän vastaukset, erilaisia raportteja hoitotilanteista ja ehdottomasti mun elämän kannalta merkittävimpiä asioita oli se, että mä sain faktatietoa, mihin maailmaan mä oon syntynyt, mikä on ollut se konteksti, isä, äiti, sitten mulla on vanhempi sisko ja vanhempi veli ja isän aikaisemmasta avioliitosta on 3 lasta. Heidän liittonsa, isän ensimmäisen liitto hajosi. Mutta sitten se lääkäri, joka ojensi mulle ne paprut, sanoi, että tämä on kyllä niin kovaa kamaa, että joku voi mennä sekaisin, että sä et ole semmoinen, käy siellä, mutta muista tulla takaisin. Ja kun mä aloin lukemaan sitä, niin siellä mä muistan Kauniaisten bussiin hyppäsin ja menin Helsinkiin päin ja selailin niitä papruja ja puhuttiin pienestä pojasta,
aika karmeeta, jos poika oli minä. Silloin mä tajusin niin kuin sen maailman, sen lähtökohdan, että tavallaan mä olin syntynyt semmoisen pelon syliin. Mun isä, joka oli lähes pahimpia sotavammasairaalan potilaita, aivoihin haavoittunut ja välillä sai ihan mielettömiä niin kuin kohtauksia, missä oli sileeksi panna koko osaston ja puolikymmentä miestäkin siellä joutui pitämään häntä niissä kohtauksissa. Ja itse asiassa, vaikka sota päättyi 45, niin se meillä kesti huomattavasti pitempään, koska isä toi sen sodan. Ja yksi semmoinen runo, joka hyvin pelkistää sen tai tiivistää sen, mikä se mun tarina on. Minä, sodan toinen sukupolvi, aivoissani isäni sirpaleet, sodan kauhun sirpaleet. Ja mulla vasta sitten oikeastaan aikuisena alkoi. Nuoruudessa oli jo tämmöisiä oireita opiskeluvaiheessa. Mä vuoritekniikkaa opiskelin ja sitten työskentelin geologian tutkimuskeskuksessa erilaisissa tutkimushankkeissa. Mulla koko ajan seurasi joku epämääräinen olo. Ja sitten kun tuli perheessä hyvin paljon tämmöisiä myös sairautta ja vastoinkäymisiä, niin silloin sieltä alko niin kuin se kuplimaan se menneisyys. Elikkä se trauma, jonka mä olin kokenut hyvin varhaisessa vaiheessa ja sitten matkan varrella siinä varhaislapsuudessa, nuoruudessa, se avautui, ja esimerkiksi kun mä pari viikkoa sitten kattelin niitä 30 vuotta sitten kirjoittamia tekstejä, se siis ihan järkyttävää matskua, mitä mä oon niin kuin puottanut tulemaan ihan semmosena, mitä minä oon kokenut. Ja sen voin sanoa, että ihmettelen vieläkin, että mä oon hengissä. Koska ne tunteet oli niin kuin niin vahvoja, että kun ne pahimmillaan, kun mä syöksyin sinne varhaislapsuuteen, pahimmillaan mulla todellakin 8 kertaa mun taju lähti. Siis ihan pimeäksi. Ja monesti se tuli semmoisissa tilanteissa, että mä saatoin jollekin ystävälle olla puhelinyhteydessä ja kertoa, muistan kerrankin, kun mä kerroin yhden unen. Ja mä aloin kertoa sitä unta ja niin yhtäkkiä mä vaan syöksyin pimeyteen ja sitten heräsin lattialla, kattelin, että missähän se kännykkä, että onko linjat auki vielä. Mutta se kokemus siitä semmoisesta, mä oon miettinyt, että mitä se olisi, jos se kokemus olisi ollut turvan kokemus, jos mä olisin esimerkiksi isään voinut samaistua niin kuin semmoiseen turvalliseen isään ja turvalliseen myötätuntoiseen äitiin. Mulla olisi kovia kouluja jäänyt paljon kokematta ja tällä hetkellä mä koen, että mun larppausta ajatellen, niin tää on ehdottomasti paras setti ollut mulla, että on saanut sen verran kovan pohjakoulutuksen, että nyt niinku pikkuhiljaa alkaa hahmottua, että minkälainen tää todellisuus oikein ja ei tää mikään paha, hyvä setti. Mites kun sä jo otit tuon trauman tuohon esille, niin voiko se määritellä meille ja mulle ja kuulijoille, mitä se tarkoittaa se trauma? Ja mikä se oikein niin kuin on? No miten mä sen ymmärrän, niin trauma on semmoinen vakava kokemus, joko fyysinen, psyykkinen väkivalta, onnettomuus, sairaus,
semmoinen, mitä ihminen ei ole niin kuin pystynyt käsittelemään tunnetasolla. Et trauma syntyy vaikeasta kokemuksesta, joka on jäänyt niin kuin tänne sisään keholliseksi tai mielen muistoksi, joka ei ole päässyt purkautumaan, jolla ei ole niin kuin tilanteella ollut esimerkiksi syliä itkulle. Silloin tilanne ei jää traumaksi, jos ihminen niin kuin tulee pelkäävänä nähdyksi ja turvatuksi ja suojelluksi. Ja sillä esimerkiksi lapsella on syli sille pelottavalle tilanteelle. Mutta silloin, jos ei tätä syliä ole, ja varsinkin jos on sitten joutunut vielä tavalla tai toisella väkivallan kohteeksi, niin se jättää trauman, mikä pysyy niin kauan, kunnes ihminen pystyy tavalla tai toisella sen työskentelemään. Onko se niin kuin, että traumat ovat niin kuin äärikokemuksia, joita ihmisen niin kuin minä ei pysty integroimaan? Kyllä, juuri näin. Mutta sitten on aika mielenkiintoista, kun mä oon hyvin paljon tämmöistä traumatutkimuskirjallisuutta lukenut, niin se voi olla hyvinkin näennäisesti pieni asia, mutta jostain syystä tai toisesta se on saattanut satuttaa niin syvästi, että joku voi katsoa, että no mitä tuo, tuohan noin pieni asia. Se on voinut jäädä koko elämän pituiseksi lukoksi. Siinä esimerkiksi masennuksen taustalla hyvin usein on joku trauma, jota ei ole ihminen voinut käsitellä. Ja jotkut on tuonut esiin, että niin kuin väestötasolla jopa yksi kolmas osa ihmisistä on kokenut semmoisia traumoja, jotka oikeasti niin kuin kulkee ihmisen mukana tuottaen erilaisia psykiatrisia oireita tai joille voi vetää joku, antaa joku diagnoosi sitten. No miten se mulla, minkälaisia oireita siinä traumassa tuli, niin oli ensinnäkin oli tavaton ahdistus. Semmoinen ahdistus jo, jolle mä en saanut niin kuin muotoa enkä nimeä. Se oli vaan semmoinen paha olo, joka mulla oli. Tietysti oli semmoisia tilanteita sitten, jotka herätti ahdistuksen, mutta se semmoinen nimetön musta möykky. Ja toinen asia sitten myös tämmöinen syyllisyys. Että niin kuin syyllisty melkein kaikesta mahdollisesta. Ja se, miten oireina vielä tuli esiin opiskeluaikana, muistan, että mä aloin pelätä niin kuin ihmisiä. Mulla esimerkiksi taisi olla vuosi, olisiko parikin vuosi ainakin oli, että mä en pystynyt julkiseen ruokalaan, kouluruokalaan mennä. Mua jännitti niin, että mulla ennen vanhaa sanottiin kahvikuppineuroosi, kun kahvikuppi läikkyy kädet tärisee. Mulla oli tämmöinen pelkotilaa, jota mä en millään tavalla saanut hallittaa. Olisiko tuosta niin kuin traumatisoimittumisesta tai traumasta vielä niin kuin semmoinenkin niin kuin hyvä eritellä, että niin kuin trauman syvyys tai aste, niin sitähän se on niin kuin iso spektri, että jos ajattelee, että joku on naurannut sulle koulussa, kun sä oot pitänyt esitelmää, voi olla jollekin trauma versus sitten, että on kokenut tosi kovaa fyysistä vaikka hyväksikäyttöä tai väkivaltaa, että ne voi molemmat niin kuin mennä sen trauman niin kuin kattosanan alle, mutta että se syvyys ja niin kuin sen intensiivisyys ja se, että kuinka paljon se vaikuttaa meidän niin kuin minän ehyyteen ja elämän valintoihin, niin siinä on tosi iso ero myöskin. Et.
Se, mikä siihen tuo sen eron, niin mä oon sen tulkinnut näin ja oletan näin, että se on nimenomaan ilmiö, jota kutsutaan erityisherkkyydeksi. Et itse mä oon niin kuin punaisella tapilla, kun oon testannut, niin erityisherkkä. Jos mä en olisi ollut niin herkkä, niin mä en olisi niin pahasti, näin mä oletan, mutta voi olla, että on väärässä, mutta se vaurio tuli niin syvää, koska mä oon äärimmäisen herkkä. Mä oon sekä ääniherkkä että sitten semmoinen niin kuin tunneherkkä, että todellakin kouluaikana välillä niin kyyneleet tuli jostain musiikin tunnin laulusta ja tietysti häpeästä tämmöinen. Eihän niin kuin matsomiehet ei itke, mutta niin mä oon ollut koko elämäni ajan semmoinen herkästi itkevä, paitsi sitten kun mä menin ihan jumiin, niin tuntui, että ei niin kuin kyyneltäkään tule. Mä olin ihan paketissa ja purkissa. Myös niin, että kun ajatellaan, että sun hoitoon tulee semmoinen, jolla on fyysisiä oireita, niin mä kerran menin tämmöisen, sain fysioterapiaa, niin se sanoi, että noin jumissa olleita miehiä ei ole vielä tullut näkyviin. Mä olin niin kuin rautakankivun selkä. Mä olin ihan jumissa. Minkälainen kokemus sulla, että miten paljon ihmiset keholla lukitsee niitä tunteita tai kehoon lukkeutuu? Mitä sä ajattelet? Mä ajattelen sillä tavalla, että niin kuin meidän historia on kyllä meidän kehossa niin hyvässä kuin huonossakin, siinä missä se on meidän mielessäkin. Niin kuin oma kokemus niin kuin työskentelystä oman kehon ja mielen kanssa ensisijaisesti ja sitten tietysti asiakkaiden kanssa on se, että ne on niin kuin täysin naimisissa toistensa kanssa. Mutta sitten isoin kysymys siinä on sitten se, että miten se, niinku se silta rakennetaan niiden kahden välillä ja voiko semmoista rakentaa. Että mäkin teen niinku töitä lähinnä niinku kivun kanssa, fyysisen kivun kanssa. Ja se on niinku, että mä autan ihmisiä voimaan paremmin fyysisesti. Mutta et välillä se tietysti tulee se, että se fyysinen se ei riitä, siinä on jotain muuta. Tietysti mulla ei ole koulutusta mihinkään psykoterapiaan eikä muuhun, mutta et mulla on aika paljon niin kuin elämänkokemusta niin kuin sen kanssa, että mitä se keho voi pitää sisällään. Ja just se, että miten niin kuin nimenomaan se tosi rankat elämänkokemukset. Esimerkiksi mun mielestä helpoin on sellainen, jos menee niin kuin tosi simppeliin, ei mene edes kauhean syvälle, niin jos on niin kuin siinä hetkenä päällä avioeroa, työ on mennyt, lapsi on sairaana, ja jos on alla olevia vaikka selkäkipuja, niin ne tosi usein niin kuin vaan pahenee siihen, että se keho kaipaisi kannattelua siinä tilanteessa, on kauhean vaikeita asioita, jos siellä kehossa on jotain, mikä ei kunnolla ole kunnossa, niin se vaan korostuu siitä, että se on niin kuin, että käännetään veistä haavas tietyllä tavalla siinä, että tällä niin kuin hyvin yksinkertaisuudessaan, saatis sit vielä se, että mitä sä jaoit siitä, että jos on niinku tosi syvästi traumatisoitunut, niin miten keho niinku reagoi siihen ja millaisia kehon tietyllä tavalla jännitystiloja siitä tulee. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä tahtoisin vielä kuulla sulta siitä, että mun mielestä se oli tosikin hienoa tai koskettavaa, mitä sä jaoit siitä, kun oliko se, että sun tyttäressä oli sairastunut ja sit sä rupesit kirjoittamaan runoja, niin voiko sä kertoa siitä prosessista, että mitä silloin tapahtui ja mitä lähti liikkeelle? 89 keväällä todellakin mun tytär sairastui. Mä sitten lastenkirurgisella osastolla aloin kirjoittamaan runoja. Ja tällä hetkellä niitä varmaan on semmoinen lähes 20 000 runoa. Tuli ihan mielettömällä voimalla, siis tulvia. Ja se, mitä mun esimerkiksi vaimoni sanoi sitten, kun mä luin hänelle, Inkerille näitä runoja, niin me oltiin oltu jo 10 vuotta naimisissa, ja sen jälkeen, kun mä aloin runoja kirjoittaa,
kirjoittaa ja luin sitten, niin hän sanoi, että nyt hän vasta on oppinut niin kuin tuntemaan, kuka mä oon. Eli runojen kautta mä pystyin ilmaiseen, esimerkiksi yksi, sillä on pitkiä runoja, mutta sitten on yksi tämmöinen hyvin lyhyt. Tartut pienellä kädelläsi käteeni, hidastan askeleita. Mä hidastin vuosiksi askeleita ja itse asiassa sitten kun mä aloin kirjoittamaan näitä mun isään liittyviä asioita, niin mä voisin yhden runon lukea, mikä liittyy myös tähän miehuuteen ja isyyteen ja isän etsimiseen. Mä oon semmoinen lähes 30 vuotta sitten kirjoittanut, kun lähdin etsimään isääni. Mun isä on 76 kuollut ja siinä meni pitkän aikaa ennen kuin mä kontaktoin niin kuin sielun tasolla isääni jotenkin. Yksi runo on tämmöinen. Isää minä olen etsinyt, isän turvallista kättä, johon tarttua, kun pelot. Kun on avuton, kun on paha olla. Ankaria, lujia käsiä minä pelkään, repiviä, puistelevia. Isää olen etsinyt sielujen riitteisiltä rannoilta, vaan ei häntä täällä näy. Ja yksinäisyys on murskaava, hylätyn osa kipeä, sillä sanojani ei ymmärretä, sydämeni ääntä ei kuulla. Menneisyys on käsittämätön niille, jotka ovat sen kadottaneet. Eikä aikuisten sovi isää etsiä, niin sanotaan ja lyödään ovi kiinni vasten kasvoja. Mutta minussa pieni poika vain kulkee, etsii menevien silmistä kyyneltä, sillä kyyneleistä tietää erottaa ne, joilla on isä hukassa, jotka vielä etsivät. Löytääkseen. Mun mielestä kyllä niin kuin tosi hienosti niin kuin tavoittaa sen ehkä niin kuin teemasta sen isän etsinnän. Se on niin kuin tuo yksi asia, mistä mä halusinkin sun kanssa puhua, on se, että kun sä kerroit tai siitä, että millaisia miehen malleja oli ja sä koit, että nämä ei ole semmoisia malleja, mihin sä tahdot samaistua. Mutta silti siellä, niin kuin, mitä mä kuulen, että sun sisällä on kumminkin joku niin kuin, ehkä semmoinen syvempi tarve löytää se isä ja jotain siitä isästä kumminkin. Että jos ajattelee, että niin kuin nuorilla miehillä etsitään miehen malleja jostain, mutta eihän se niin kuin sinänsä lopu. Että sä oot kumminkin vähän niin kuin vanhempan ihmisen, niin kuin, et sä kerro, että sä lähdet etsimään sitä isää, niin onko se, mitä se niin kuin, minkä takia se tulee, mistä tulee se isän etsintä? No, mulla isän etsintä varmaan tuli yhdeltä osin siitä, että mun isä oli semmoinen heikko, avuton isä, särkynyt isä. Hän oli semmoinen, että jos ajatellaan miehen mallia, semmoista pystyvän, osaavan, talot tekevän, vaikka isäni oli rakennusmestari, mutta sodan jälkeen hän oli kohtuullisen kyvytön tekemään asioita. Ja niin mä etsin semmoista erilaista isää ja se on mielenkiintoinen ilmiö se, että nyt sitten kun mä oon isää hakenut, niin tiedätkö, että siellä on käsittämätön asia. Se silloin mä en arvannut sitä, että juuri se
mun isä, joka hän oli, niin oli ehdottomasti paras mulle, koska mä olin osa hänen DNA:taan kannoin ja hän oli erilainen mies. Hän oli itkevä mies. Hän oli myös välillä äärimmäisen huumorintajuinen ja semmoinen niin kuin perustaltaan semmoinen hyvän tahtoinen mies. Ja se mitä esimerkiksi isäni kirjoitti mun äidille, kun he seurustelivat, niin musta se on ollut mulle semmoinen tärkein testamentti, minkä isä on antanut. Hän kirjoitti näin. Siellä kodissamme, jonka nurkkakivet ovat paikoillaan, koitamme hoitaa ja säilyttää rakkautemme toisiamme kohtaan. Ja jos pilvinen päivä on elämässämme, olemmehan toinen toistamme tukemassa ja lohduttamassa, joten taas päivä selkiää kirkkaaksi, ettei pilven hattarat verhoa rakkautemme aurinkoa. Täytyy sanoa, että 70 vuotta sitten mies kirjoittaa ihmiselle, jonka kanssa seurustelee ja johon on rakastunut. Tämä on ollut mulle merkittävää. Tämän mä oon tallettanut tänne ja tätä mä oon halunnut omassa suhteessa puolisoon ja sitten lapsiin etsiä. Ja siinä vaiheessa, kun se, mä vielä palaan siihen kriisiin 30 vuotta sitten, niin kun mä luin niitä materiaaleja, niin mä ajattelin, että hei, miten voi yhteen ihmiseen mahtua näin paljon vihaa. Sillä oli ihan tolkuton määrä niissä teksteissä vihaa. Ja sitten kun mä ajattelin, että mikä tämä mekanismi, kun sä puhuit siirtotaakasta, siis jos mä siihen tuun, että siirtotaakka on taakka, joka siirtyy polvelta toiselle silloin, jos ei sitä voi katkaista. Eli jos ei vanhempi kykene käsittelemään esimerkiksi omaa traumaattista lapsuuttaan, niin se identisesti siirtää seuraavalle polvelle. Haluamattaan ihmiset ei tarkoituksella tee pahaa, mutta ne on niin kuin pakko-ohjauksella, koska se mitä itselle on tehty, niin ihminen tekee sitä toiselle. Jos itseä on pahoinpidelty, sitä lähdetään tekemään toiselle. Ja silloin kun mä huomasin, että mulla alkaa niin kuin ihan massiivisen rankkoja vihan tunteita tulla, niin mä mietin, että hei, mistä mä saisin apua. Mä hain silloin terapeuttista apua, mutta sitten mä hain myös Mannerheimin lastensuojeluliiton niin kuin tämmöisen ohjaavan kasvatuksen koulutukseen lähdin. Mä sanoin, että mulla on niin heikot mallit ollut, että kertokaa, miten voisi olla semmoinen turvallinen, rakkautta antava isä. Ja kun oli niin paljon niitä tunteita, jotka siihen, silloin mun nimi oli Paavo, siihen pikku Paavoon oli jäänyt, niin lapsethan on semmoisia, että nehän niin kuin kaivaa kaiken siitä vanhemmasta. Siis ei kerta kaikkia, sinne ei jää mitään kiveä kääntämättä. Ja sitten jos on niin kuin kovaa koulua ollut lapsena, niin kyllä voin sanoa, että mä oon tehnyt kyllä, tässä voin käyttää sanaa, jumalattoman paljon duunia sen kanssa, että mä siirtäisin. Se ei aina onnistunut. Mä oon ollut hyvin huutava ja räyhäävä ja semmoinen isä, mitä mä en olisi toivonut. Mutta se, mitä esimerkiksi väkivalta, mitä mä oon ehdottomasti halunnut katkaista, mähän sain tosi rankan niin kuin fyysisen ja myös henkisen väkivallan kasvatuksen. Se ei välttämättä tullut niinkään. Isän puolelta tuli semmoiset arvaamattomat kohtaukset ja semmoiset. Mutta sitten äidin puolelta tuli semmoinen
ihan fyysinen pahoinpitely, minkä mä koen, että jos revitään tukasta ja puhutaan tosi huonosti lapselle, niin se on fyysistä ja henkistä väkivaltaa. Siitä ei päässä minkä. Siihen mä halusin katkaista ja pitkään meni, että mä jopa välillä, mä muista 30 vuotta sitten mä ajattelin, että mä laitan semmoisen siis oman videokameran sinne katon rajaan ja sitten annan kaukosäätimen lapsille, että silloin kun mulla tulee semmoinen niin kuin pelihousujen repimistilanne, ne sais laittaa sen nauhoituksen päälle, niin se tulee niin kuin fakta-aineistoa, että mitä siellä on tapahtunut. Mutta ihan sen takia, että toisaalta vasta silloin, kun me nähdään, miten me toimitaan, niin se muutos voi lähteä syntymään. Että me tunnistetaan, että hei, tämä on ihan älytöntä touhua. Mun mielestä se oli toi hyvä, mitä sä sanoit, että ne lapset kaivaa siitä, ne jokaisetkin niin kun kolot, mitä on niin kun käsittelemättä. Mutta jotenkin itse ajattelin sitä sillä tavalla, että niin kun kasvun kannalta, että lapsi, jos nyt mä pysyn tässä isä-poika teemassa, niin että se poika hakee sitä miehen mallia siitä isästään ja se ei niin kuin lähtökohtaisesti tiedä, se kasvaa johonkin, niin se täytyy myöskin tietää, että millä tavalla isä reagoi, kun se mennään rajan yli. Ja koska sitten se on se, että miten minä reagoin siihen ja se, että mistä mä tiedän, missä se raja on ennen kuin mä tökin tarpeeksi kauan, että sieltä löytyy joku, että täällä se raja on sitten. Että se on niinku semmoinen tietynlainen niinku luonnollinenkin prosessi, että se lapsi kaivaa siitä vanhemmasta kaikki puolet esille, jotta se oppii myöskin tuntemaan itseänsä, että kuka mä oon ja minkälainen mä oon sitten. Myöskin yhtä lailla tytöillä ja myöskin äiteillä ei siinä mitään. Mutta et mun mielestä se on niinku jotenkin, niinku kun puhutaan näistä identiteeteistä, että joku minun identiteettini miehenä, niin mä näen henkilökohtaisesti, että on olemassa erikseen niinku identiteetti miehenä ja naisena. Ja vaikka ehkä tämä meidän nykykeskustelu, että se on ehkä semmoinen niinku spektri ja niin päin pois, mitä en henkilökohtaisesti allekirjoita. Mutta mä näen, että miehen yksi kasvun vaiheista on löytää suhde omaan isään ja tehdä sen kanssa jonkunnäköinen rauha. Olisi se sama, mikä se oli se suhde sen suhteessa omaan isäänsä. Ja mun mielestä se on niin kuin jotenkin vaikuttavimpia asioita, mitä mä oon sulta saanut, kun sä oot, mikähän se oli se tarkalleen, olisiko se ollut runo vai sä jaoit siitä, että niin kuin, kun jotain, joku rauha tuli siihen, että vaikka sun on ollut niin kuin äärimmäistä niin kuin väkivaltaa, tämä suhteessa sun äiti, vai miten, mä en muista ihan tarkalleen, mikä se oli, mutta kun on ollut niin paljon jotain niin kuin arvaamatonta väkivaltaa ja traumaa, mutta silti siellä takana voi olla jokun näköinen niin kuin kunnioitus ja siihen niin kuin vanhempaan. Että pystyy tekemään sen erotuksen, että hei, tämä on tätä kipua ja tämä on jotain hyvää ja mä voin erottaa ne kaksi. Eikä mun tarvitse kantaa sitä kivirekeä. Mä voin ottaa sen niin kuin positiivisen. Vaikka se olisikin vaan niin kuin hiuksen hieno, mutta kumminkin, että se on arvokkaampi, se edes se pieni, kuin se siis se jättimäinen niin kuin kivireki. Joo, mä ajattelin, mulla meni pitkä aika ennen kuin mä sen turvallisen huumorintajuisen lempeän isän pystyin integroimaan samaan henkilöön, mikä oli se sotilas. Ja sodassa vammautunut. Ja isän suhteen se prosessi meni niin, että mä mielikuvittelin, että me istutaan, mä silloin vielä poltin tupakkaa, siis isän ja mun suhteessa tupakka oli semmoinen aika merkittävä juttu, koska mä olin isälle tupakkatehdas ja mä käärin sätkiä kuule semmoisilla koneilla, muistat? Filtteri laitettiin ja niin edelleen. Mä sain hyvää palautetta siitä. Mä käärin oikein hyviä sätkiä hänelle. Ja sitten isän juhlatupakat, äiti osti isälle pitkiä sikareita. Siihen liittyi sitten, kun mä etsin isääni, niin mä kuvittelin, että me ollaan esimerkiksi Kreikassa. Siellä isällä on
kun hän oli kirjallisesti lahjakas ja piirtämään ja huilua soitti, niin että hänellä on tämmöinen taidejuttu siellä, ja sitten meillä on pyöreä pöytä, jossa on semmoinen, mistä laitetaan, muistatko ennen vanhaa, semmoinen tuhkakuppi, mistä kun paino, niin se lähti pyörimään, ja sinne meillä oli semmoinen pöydällä, ja sitten oikein pitkää sikaria, varmaan Monte Cristo Graveä poltettiin, ja niin kuin vuoropuheltiin. Mä kävin niitä semmoisia korjaavia kokemuksia monta kertaa. Tavallaan mä tein valemuistoja, joita ei ole koskaan tapahtunut, mutta mä pyrin niin kuin resetoimaan sen vanhan äänityksen, mikä siellä oli, ja äänittämään uudelleen semmoisia hyviä, mukavia kokemuksia. Ja mulle itselle sillä on ollut ihan valtavan suuri merkitys, että mä oon voinut semmosia hyviä asioita sinne tallettaa. Toisaalta sitten mun eläessä isän kanssa me käytiin kalassa ja välillä isä oli mettällä ja kerrankin oli sitten, kun meidän velipojan kanssa Kotkan pesää vartioitiin, niin Pyhätunturilla isä oli siellä käymässä ja siinä oli... Isä oli semmoinen oikein pyytömies, erämies ollut aikanaan, näin olen ymmärtänyt. Mutta pitkään meni sen siinä integraatiossa. Ja siihen mä tarvin semmosia miehiä, joihin mä pystyin samaistumaan. Ja ne miehet monesti oli taiteilijoita, koska mulla tämä sisäinen taiteilijuus on niin vahva, että mä tarvin niitä. Mieluummin mä menin jonkun taiteilijan luo tarinoimaan kuin jonkun insinöörin luo. Tämmöinen mun niinku, sielunmaisema on ollut. Niin. No voiko sä kertoa niistä, kun sulla on ollut tai kun kaikilla meillä on isä jollakin muodossa ja suurimmalla osalla se on jollakin tavalla elämässä. Ja nyt sitten kun sun, niin kuin olet jakanutkin, niin isällä oli tämmöinen sirpaleinen peili, mitä sä peilasit. Ja sitten sä sanoit, että sulla oli muita miehiä tai kenen kanssa pystyit sitten löytämään jotain muuntalaisia miehen malleja. Niin voiko sä kertoa, että ketkä on semmoisia, ketkä on vaikuttanut suuhun, sun omaan kasvuus miehenä ja minkä takia? Oikeastaan yksi, joka tuli välittömästi ekana mieleen, on yksi Tolosen Paavo, joka on tämmöinen taiteilija, tosi lahjakas, herkkä taiteilija. Hänen luonaan mä kävin monta kertaa ja hän oli syvällinen pohdiskelija. Hän oli myös ihan huikea humoristi. Ihan ihan mielettömiä teoksia teki. Mä aina maha kippurassa nauroin niitä hänen teoksiaan, mitä hän teki. Sitten toinen, jonka kanssa mä en niin paljon ollut tekemisissä, mutta joka on merkannut mulle todella paljon, on Nils Aslak Valkeapää, joka on tämmöinen pohjoisen ailuksi sanottu. Mä yhden kerran niin kun kävin hänen luonaan, mutta sitten mä olin tekemisissä, mä olin yhteydessä häneen ja hänen tämmöinen kirjallinen tuotanto on merkannut mulle tosi paljon. Yksi oli sitten semmoinen taiteilija kuin Veikko Hirvimäki, joka on kuvanveistäjä. Hänen luonaan mä kävin ja hän opetti mulle kiven veistämistä ja sit ne, mitkä on ollut, niin on ollut semmosia niinku, vähän niin kuin mettässä eläjiä. Semmoinen yksi Iijoki varressa Ervastin kylällä oli semmoinen Rantalan Tauno. Taunolla oli savusauna ja Taunossa oli jotain äärimmäisen ihanaa. Se oli niin riisuttu se pieni mökki.
mökki, missä se asuu. Siellä ei ollut juurikaan niin kuin ylimääräistä, paitsi ihan hervottoman isot stereot isoilla ämyrikaapeilla. Mut siinä miehessä oli jotain semmoista mettässä eläjää. Ja yksi, se nousi mieleen tuosta, kun mä kerroin, oli semmoinen kuin Lohen Antti. Hänen mottonsa oli, että ei päivää ilman keksintöä. Ja hänen isänsä oli keksinyt maailman ensimmäisen moottorikelekan. No käytännössä mä oon keksinyt Suomen ensimmäisen lumilaudan, ja se on tällä hetkellä lumilauta museossakin, mutta tämä siinä mielessä Antin suvun kanssa oltiin kollegoita, niin, tai Antin isän kanssa, niin Antti oli semmoinen, kerrankin mä tulin, kauhia kiire oli silloin, oli niin kuin konsulttia, kouluttaja oikein vauhissa, niin mihin nopeasti join kahvikupin, niin Antti sanoi siinä, että hän tietää muuten yhden maan, että siellä juodaan kahvikuppia puolikin tuntia. Silloin mä tajusin, että hei, että mikä vauhti mulla on. Ja Antti sanoi, että lähemmäkö Kairaa. Ja mä hyppäsin peltipailakan perärekkeen ja oli semmoinen lämmin peräreki siellä. Ja silloin sinä yönä, kun me oltiin sitten semmoisessa pilkkimökissä, Antti oli toisessa, mä toisessa, Antti oli kehittänyt tämmöisiä niin pilkkimökkejä, ja silloin mä muistan sinä yönä, niin mulla purkautui isän ikävä. Ja mä itkin koko yön, mulla oli korvalappu, stereot oli C-kasetti, Walkman, taisi olla Villi Sorsan valituslaulua kuuntelin Tapiolan yhteiskoulun kuoron esitystä. Ja silloin lähti joku massiivinen Kemijoki jäävirta, että sieltä tuli ja tuli itkua. Ja itse asiassa se, mitä mä kerroin tuossa runossa tai kirjoitin, niin kyynelistä mä monesti tiedän sen, kellä on isä hukassa tai äiti hukassa, ketkä vielä etsivät löytääkseen. Ja näiden vuosien jälkeen sekä isän että äidin mä oon löytänyt. Ja mä oon löytänyt jostain täältä mun sisältä ja mulla on rauha heidän kanssa. Mutta se on vaatinut tosi vahvan myös semmoisen vihan prosessin ja sen raivon, että mitä sinä teit satana mulle. Sen todellisen niin kuin raivon ilmaisu, että hei, tuo ei ollut reilua, tuo oli väkivaltaa ja niin edelleen. Plus sitten sen ymmärtämisen, että he teki niillä edellytyksillä, mitä heillä oli. Et kun heillä oli semmoiset rakenteet, niin ne ei kerta kaikkiaan pystynyt enempää. Että jos niillä olisi se tieto olemassa, mitä tänä päivänä on, niin mä en usko, että he olisi tehnyt sitä. Mutta he oli molemmat niin omalla tavallaan niin rikki, mutta sitten sen vihan jälkeen sieltä alkoi tulla tosi ihania, hyviä muistikuvia, turvallisia, lämpimiä muistikuvia, jossa mä olin voinut olla pieni poika, pelkäävä poika, tai niin kuin mä muistan, kun mulla oli kasvukipuja, niin muistan aamuyöllä, kun äiti hieroo sitten mun pohkeita, Ja sitten mulla oli migreeni, niin äiti toi sitten suolakalaa voileipää ja toisaalta äiti oli niin kuin tämmöinen hoitaja, oli mielisairaanhoitaja, koulutuksen käynyt, oli sitten vajamielishoitajana, niin se oli helpompi niin kuin sen hoitamisen kautta osoittaa sitä rakkautta kuin siinä arkielämässä sille ADHD kaverille, jolle kuulemma oli maha-alus jalakoja täynnä. Että kyllähän me tehtiin semmoisia temppuja, että en mä kyllä yhtään ihmettele mun vanhempien reaktioita. Kyllä siellä
siellä semmoisia atomipommin sienimäisiä patsaita nousi, kun me tehtiin vähän isompia pommeja. Niin. Mites tota, jos me tuossa nyt sukelletaan vähän niin kuin synkemmille vesille, ja tota, kun sä jaoit siitä, että sun vanhempien rikkinäisyydestä, ja nyt ehkä mä tarvitsen vielä sanoa niin kuin semmoisen niin kuin ajatuksen tähän ennen kuin menee siihen, niin mun henkilökohtainen ymmärrys ja kokemus on siitä, että kaikki ihmiset on enemmän tai vähemmän traumatisoitunut erilaisista asioista, johtuen siitä, että kaikki vanhemmat ovat epätäydellisiä ja maapallo on, täällä on kärsimystä ja täällä on kuolemaa ihan luonnon takia ja yhteiskunnallisten ilmiöiden takia ja kaikkea. Se on, niin kuin, se on se pohjalinja, mistä me lähdetään, että elämä on epätäydellistä, täällä on kärsimystä ja ihmiset ovat vaillinaisia. Okay. Mutta sitten, jos me mennään siitä vähän niin kuin syvemmälle, niin puhutaan niin kuin sotatraumoista ja siitä, että miten sota vaikuttaa niin kuin koko sukupolveen ja siihen koko yhteiskuntaan, missä me eletään ja millä tavalla se sitten siirtyy seuraavalle sukupolvelle. Ja sä kerroit jo siitä jo, mutta et mua kiinnostaisi, että jos sä voisit avata sitä tai jakaa siitä, että kun jos me ajatellaan, että mitä näillä, ketä on ollut sodassa, mitä se niin kuin käytännössä on ollut. Se on ollut, me ollaan oltu puolustamassa tai sitten sotimassa syystä tai toisesta. Ja siellä on ollut äärimmäisen niin kuin rankkaa, siellä on ollut kuolemaa, siellä on ollut kärsimystä, fyysistä, henkistä, epävarmuutta, kaikkea, mikä niin kuin repii ihmistä kappaleiksi enemmän tai vähemmän. Ja sitten kun se tämä niin kuin äärimmäisen traumatisoiva ympäristö on niin kuin rauhoittunut ja me ollaan parattu kotiin, niin sehän tietysti muuttaa muotoaan se trauma, että ei sulla tai mulla, tai mä oon niinku seuraava sukupolvi, niin ei mulla ole semmoista sotatraumaa, mistä kun mä en ole ollut sodassa niinku fyysisesti. Mutta se muuttaa muotoaan sit seuraavalle sukupolvelle ja lähtee ilmenemään jollain toiselle tavalla. Niin voiko se kertoa siitä, että mikä se muutos on niinku yksi sukupolvi alaspäin ja sitten vielä seuraava? No tuota, yksi mikä selkeästi tulee, siis sehän haamuistuu, se todellakin muuttaa muotoa. Se polvi, se oli niin kollektiivinen trauma, että tänään kun esimerkiksi on kaatuneiden muistopäivä, niin 900 000 suomalaista kaatui, 200 000 haavoittu ja se oli niin laaja ilmiö. Ja miten, silloinhan ei ollut mitään traumaterapiaa ja itse asiassa näitä sodassa traumatisoituneita kutsuttiin niin kuin tärähtäneiksi tai tämmöinen niin kuin jopa halveksittiin niitä traumaattisia reaktioita, mitä joillakin sotilailla oli tai useillakin. Mutta miten sitten seuraavassa polvessa näkyy, niin yksi selvä oire on se, että kun nämä rikkinäiset isät tuli sieltä sodasta, niin nehän toi ne kauhut, siis tavallaan niille vaimoille tuli vielä ylimääräinen lapsi hoidettavaksi. Tietysti ei kaikilla, osa oli ihan ok ja pystyi täysin normaalisti niin kuin toimimaan, ihme kyllä. Mutta sitten siellä tuli väkivaltaa. Yksi, mikä on tyypillistä, oli tämä niinku tämmöinen alkoholilla sen ahdistuksen helpottaminen, joka taas johti sitten valtaviin niinku sosiaalisiin ongelmiin, koska siellä tuli perheväkivaltaa, siellä tuli vaimoa hakattiin, lapsia hakattiin ja sitten miten se seuraava polvi käsitteli, niin siinä oli yksi, että jos ei lähtenyt sille dokauslinjalle, niin kuin tämä seuraava polvi, lapset, niin ne sitten lähti rakettina nousemaan niin kuin työssä. Siis semmoinen sairaaloinen työhulluus,
monesti siellä on traumatausta olemassa, että kompensoidaan semmoisia tunteita sillä, että minä varmasti pystyn ja osaan. Mä tunnistan itse, mä oon ollut ihan työholisti, patologinen työholisti, tunnistan sen mutta sitten että esimerkiksi tämä työhulluus, niin se on vähän ongelma siinä, että kun se on varsin ihailtu juttu, että hei, tuo tekee talon toisensa jälkeen ja nousee niin kuin hierarkiassa ylöspäin ja sitten tuleekin se kohta, että ihmisellä loppuu voimat ja tulee näitä loppuunpalamisia, tulee masennuksia, joku tekee itsarin. Ei ole keinoja käsitellä sitä perustraumaa, joka syntyi siitä, kun isä toi sen sodan kotiin. Et tavallaan siellä jouduttiin eturintamalle, isän eturintamalle pahimmillaan. Ja nyt sitten, näin ei kaikissa, hyvin suuri osa perheistä selvisi, se on ok, mutta esimerkiksi hyvin paljon oli sodan jälkeen niitä, jotka syrjäytyi ja olivat sitten, menivät niin kuin näihin dokausremmeihin ihan sen takia, koska ne oli niin traumatisoitunut. Niillä ei ollut niin kuin mitään keinoja käsitellä ja toisaalta sodassa käytettiin sitten myös näitä stimulantteja, joilla pystyttiin semmoisiin suorituksiin, mitä normaali ihminen ei olisi pystynyt suorittaa, amfetamiinijohdannaisia. Nehän ei yksinkertaisesti, ne tuli jo riippuvuuksien vyhdessä, tuli jo siviiliin. Miten ne olisi voinut selvitä eteenpäin. Kysymyksiä. Ja sitten onko se sitten, että niin kun, jos sitä ajattelee niin kun mun sukupolvea tai ylipäätänsä sit seuraavia sukupolvia siitä, että just, että kun, jos ajatellaan, että on tämä ensimmäinen sukupolvi, joka kokee sen niin kun sodan ja tuo sen sitten omaan kotiinsa, lapsilleen enemmän tai vähemmän, ja sitten, että ne lapset, kun he saa itse lapsia, niin että sitten se siinä kolmannella sukupolvella, niin se on niin kuin hämärtynyt sillä tavalla, että siitä ei saa enää kiinni. Me puhuttiin tuossa aikaisemmin muutama sana siitä, että mitä sitten, että jos on yksi sukupolvi välissä, joka ei puhu lainkaan, et se on koska mä ainakin itse tunnistan semmoisen niin kuin ilmiön ja varsinkin kun mä oon opiskellut semmoista tekniikkaa kuin perhekonstellaatio, niin se, että se puhumaton sukupolvi aiheuttaa sit siihen seuraavaan sukupolviin todella semmoisia niin kuin jopa kieroutuneita niin kuin häiriöitä ja just niin kuin semmoista päämäärättömyyttä, just tunnistamattomia ahdistuksia, itsetuhoisuutta, päihteiden väärinkäyttöä, just. Ja sitten sillä niin, niin sanotusti, että mutta sinullahan oli ihan hyvä lapsuus, että sinua ei lyöty ja sinä sait ruokaa ja niin vain voisi, mutta et miksi tämä henkilö oireilee, että mistä se on mahdollista. Ja se, että mitä nyt itse olen oppinut ymmärtää sitä, että se ei tule siitä suoraan siitä omasta kasvuympäristössä, vaan se tulee siitä tietynlailla niin alitajuisesta perheilmapiiristä, mitkä on niin omien vanhempien se ilmapiiri, mistä he on tullut, jos he eivät pystynyt katsoa tai käsittelemään sitä. Että, siinä on näin, että se, mistä vaietaan, se muuttuu taakaksi. Perhekonstellaatio ja siihen hyvin läheisesti kytkeytyvä psykotraama, mähän itse silloin psykotraamalla käsittelin tätä sotatraumaa tosiaan. Varmaan 400 tuntia työskentelin sillä niin kuin suhdettani isään ja äitiin. Ja sen kautta siellä
olevat esimerkiksi yksi draamaohjaaja, joka veti mulle tämmöisen tosi rankan draaman, missä mä käsittelin sitä isäsuhdetta, niin hän sitten, mä muistan, kun hän niin kuin toi esiin sen, että hei, nyt hällä silmät aukes, että mitä tämä sotatrauma tarkoittaa, tai mitä tarkoittaa se, kun se menee niin kuin seuraavalle polvelle. Et mä koen, että yksi, mikä auttaa ymmärtämään, on historia. On historialliset tarinat, historialliset kirjoitukset, romaanit. Mutta mulla tulee tässä myös vahvasti esiin tai muistikuvaa jotenkin sieltä Joutsan pirtistä, savutuvasta, missä miehet kertovat, jakavat näitä elämän kokemuksia, joihin on saattanut hyvinkin kipeitä kokemuksia niin kuin elämän matkan varrella olla niin kuin tullut, niin silloin kun kuuntelee tavallaan niin kuin miesten vertaisryhmässä toisten kertomusta, niin huomaa yhtäkkiä, että joku alkaa puhutella itseään niin kuin niin, että sen tuntee kehossa ja sitten se alkaa tuntea, että alkaa kyyneleillä täyttyä nuo luomet ja huomaa, että semmoinen mussa oleva joku tunne saa sanoituksen toisen tarinassa. Ja sen takia juuri esimerkiksi nämä selviytymistarinat on tärkeitä, että siellä voidaan samaistua näihin tarinoihin. Ja sitten kun meillä esimerkiksi Teemu on eri sukupolvea kuin minä, niin mä oon ollut tosi onnellinen siitä, että meillä on voinut olla tämmöinen niin kuin kahden sukupolven vuorovaikutus siellä. Se on äärimmäisen tärkeää ollut. Mun mielestä toi sanoittaminen on niin kuin se, että osaks myöskin, että miksi mä teen tätä podcastia, on että miehet sanoittavat omia kokemuksiaan miehuudesta, jotta voitaisiin niin kuin yhdessä löytää sitä, että mitä se mun nähdäkseni niin kuin myöskin vähän niin semmoinen kadonnut miehen ideaali on. Ja sitten siitä ehkä, niin kuin mitä mä halusinkin, että mikä mun ymmärrys asiasta, mitä mä koen, on se, että Suomen tietynlainen niin kuin kollektiivinen se sotatrauma on tietynlainen jotenkin liannut sitä niin kuin miehen ideaalia, että olisi hyvä asia kasvaa mieheksi. Ja että osaksi niitä miehekkäitä niin kuin, ja miehen niin kuin piirteitä katsotaan jotenkin huonona sen takia, koska siinä on se niin voimakas sotatrauma siitä ja seuraavien sukupolven siitä väkivallasta ja vallan väärinkäytöstä ja tämän tyyppisistä asioista, että ne sekuttuu siihen, että mitä on tosi monet miehet joutunut A ensiksi kokemaan siellä sodassa ja B sitten, että mitä ne on tehnyt omien traumatisoituneiden kokemuksensa johdosta, niin sitten että musta tuntuu, että mun sukupolvella se liittyy myöskin laajempiin niin kuin asioihin, mutta yksi asia, mihin se liittyy, on se, että mun sukupolvi ja seuraat, niin on vaikeampi arvostaa tämmöisiä niin kuin miehen ominaisuuksia itsestään tämmöisen takia, koska siellä on jotain tosi niin kuin synkkää siellä taustalla niin kuin meidän historiassa. Ja se, että mun henkilökohtainen haave on se, että me löydettäisiin takaisin niitä osuuksia niistä meidän isistä, meidän esi-isistä, ja kaikista miehistä, kenen kanssa mä juttelen, että mitä se on se miehenä olemisen ideaali ja mitä se voi olla parhaimmillaan. Joo, ja tuo vielä palaan siihen tähän sotatraumaan, koska se on niin oleellinen asia, että se voidaan sanoittaa, kuvittaa, niin kuin, että se tulee jaetuksi. Esimerkiksi yksi runo, minkä mä 2011 kirjoitin, on tämmöinen: mieli tyhjä, ajatus leipoo itseään näkyväksi, piirtää hahmoaan. Mitä sitten, jos kuolenkin köyhänä? Entä jos jätänkin kuollessani mittaamattoman omaisuuden? Onko silläkään väliä? Olen kuin sotakirjeenvaihtaja, rintamaa raportoiva, koko maa on myllät. Ammuttu hajalle, talot poltetut, sillat hävitetyt.
Säälittävää katsoa itseään silmiin, todistaa poskille kuivuneet uomat. Kuinka paljon jouduinkaan evakuoimaan elämääni, viemään pois etulinjasta, ettei minussa kaikkea tuhottaisi. Sieluni sirpaleet siroiteltiin matkani varrelle, ja nyt olen niitä hakemassa pois yötä myöten. Tähti taivas loistaa näyttäen paikkaani maailman kaikkeudessa. Enää en ole kenellekään selitystä velkaa. Peruskirjani kallioon hakatut odottavat heitä, joilla sydäntä lukemiseen. Jotkut menevät paikan ohi tajuamatta koskaan, että aarre jäi heiltä löytämättä. Itse vaivun kuin uneen ja kirjoitan edessä näkyviin savuihin merkkini. Ne, jotka kanjonin toisella laidalla ovat, huomaavat ja tekevät tulen ennen aamun koittoa. Enää en pelkää kuolemaa, se on paras ystäväni, ja vihdoinkin alan luottaa sen voimaan ja heikkouteen. Väkevyys syntyy mitättömyytensä hyväksymisestä ja rakkaudesta sitä pientä kohtaan, joka jäi niin paljosta vaille aikana, jolloin minuutta olisi pitänyt rakentaa. Olen onnellinen näistä itseni purkamistalkoista. Joka päivä mennyttä hajoaa pölyksi, josta tulevaisuuden luja sementti tehdään. Että semmoista. Jos vien tuosta sotatraumasta ja sen niinku siirtymisestä, niin eikö se niinku nyt nykyään alkaa niinku olemaan jopa niinku ihan virallisesti hyväksyttyä niinku tietoa, ja niinku mun mielestä olisi jossain geeneissäkin tutkittu, että miten niinku rotilla, että jos on niinku stressaantunut äiti rotta, että miten se vaikka reagoi johonkin tämmöiseen, se, että saa sähköiskun ja samaan aikaan kuuluu tämmöinen piip-ääni, ja sitten kun me soitetaan se piip-ääni kahden sukupuolen rotille, niin ne reagoi siihen negatiivisesti. Joo, epigenetiikan kautta niin kuin tavara siirtyy, muistot siirtyy. Se on jännä, että onneksi tämä nykytutkimus on tuonut esiin, että et ne menee ihan tosiaan epigenetiikan kautta nämä traumat seuraavalle polville. Jolloin niin kuin on vaan hoomoilasena, että mitä mulle nyt tapahtuu, kun mä reagoin johonkin, ja siellä on usvaa niin kuin suhteessa edelliseen sukupolviin. Että mä oon pitänyt tärkeänä semmoista, että jos on suinkin mahdollista, niin etsikää aineistoja. Etsikää, hakekaa kirjeitä, vanhempien tai isovanhempien kirjeitä. Jos se on ollut jossain sairaalassa hoidettuna, niin käykää katson, pyytäkää näitä epikriisejä, pyytäkää niitä, mistä pystyy ymmärtämään sen faktan, mitä heille on tapahtunut, joka on niin kuin tavallaan sitten itselle tullut perintönä semmoisena hämyisenä, sumuisena, josta vaan ihmettelee, että minkä ihmeen takia mulla on niin paha olo. Eihän kaikki tietystikään näistä siirtotaakoista johdu, mutta osa johtuu, josta on hyvä tulla tietoiseksi. Mites sitten, jos nyt joku, joka kuuntelee tätä ja ajattelee, että hei, että tuleekin, että mullahan on niin kuin vanhemmat tai isovanhemmat ollut sodassa, siitä ei ole puhuttu, ja mulla onkin kaiken näköisiä niin kuin epämääräisiä juttuja elämässä, epämääräisiä ahdistuksia, masennusta, ja miettii, että hei, voisiko tämä johtua tämmöisestä taakkasiirtymästä, niin mitä sä sanoisit tämmöiselle henkilölle, joka tulee tämmöisen oven eteen, että hei, mitä jos? Jos siellä ei ole mitään niin kuin esimerkiksi dokumentaarista aineistoa olemassa, mä kyllä ehdottomasti suosittelen, että hei, aluksi, että et käypä kysymässä, että tuolta noita kantakirjoja, mitä on sotilaista kirjoitettu, siis isistä ja isoisista kirjoitettu. Sieltä on aineistot, jotka saa ihan virallisesti itselle jos on jonkun tämmöinen
perillinen olemassa, että tietoa löytyy. Mutta sitten se asia, mikä on, niin mehän kannamme sitä historiaa. Ja nyt kun sä toit esiin tuon perhekonstellaation, niin mikä sen selkeämpi työkalu, jos siellä on paljon sumua ja hämyä, voiko sä pikkusen valottaa, että mitä sillä perhekonstellaatiolla on, niin kun, mitkä mä oon osallistunut myös siihen, mutta sä oot enempi tehnyt sitä, niin mitkä sillä on mahdollisuus semmoisissa sumuisissa tilanteissa, joissa vaan niin kun miettii, että mistähän tämä oikein tulee? Mitä sä ajattelet? No siis jos nyt ihan niin kuin, että mitä perhekonstellaatio on, niin perhekonstellaatio ei ole siis terapia siinä, että meillä on terapeutti, joka tehdään terapiaa, vaan tämä on tämmöinen niin kuin itsetutkimusmenetelmä, mitä tehdään kyllä ryhmissä ja on ohjaajan avulla. Ja perhekonstellaatio yksi hankalimmista asioista on se, että sen määrittely, että mitä se käytännössä on. Se on niin kuin itsetutkimusmenetelmä, johon mennään sen takia, jos kiinnostaa tutkia omaa historiaa. Ja mitä me voidaan siinä tutkia? Me voidaan tutkia sitä, että mikä on meidän suhde ollut omiin vanhempiin, suhde omiin isovanhempiin ja ehkä jopa siihen seuraavaan sukupolveen. Ja nämä harjoitukset, mitä siinä tehdään, on samantyyppisiä kuin psykodraamassa. Mutta eli tarkoittaa sitä, että me otetaan edustajia meidän perheen jäsenille. Ja se, että jos haluaa tämmöistä työskentelyä tehdä, niin se vaatii sitä myöskin, että me ollaan valmiit kertomaan jotain omasta tarinastamme muille ryhmäläisille. Että nämä on tietysti ruotettavia ryhmiä semmoisia, että vaatii, että tietyllä tavalla tuo itsensä siihen peliin ja kertoo, että hei, mulla on ollut tämmöinen ja tämmöinen ja tahtoisin ehkä työskennellä tämän kanssa. Ja sitten me otetaan ryhmästä tai ohjaajan kanssa, valitaan ryhmästä tiettyjä ihmisiä esittämään sun vanhempia, sun isovanhempia, ehkä sukulaisia, ehkä jotain sotaa, jotain suhtetta omaan niin kuin vaikka Suomeen ja tämän tyyppistä. Ja sitten me katsotaan, kun jätetään tämä tila auki ja katsotaan, miten ne ihmiset rupeaa reagoimaan. Vaikka he ei niin kuin sinänsä tiedä mitään sun historiasta, niin silti jännällä tavalla se näytelmä jotenkin alkaa vaan syntymään siitä ja ne tarinat ja ne suhteet tulee esille. Ja tietysti sitten niitä ruvetaan sanottamaan ohjaajan avulla. Ja tämä tietysti, en tiedä, onko hehkutanko turhaa, mutta vaikka mä oon nyt ehkä 15 vuotta enemmän ja vähemmän työskennellyt itteni ja mielen ja kehonin kanssa, niin mikään menetelmä ei ole vaikuttanut niin voimakkaasti muuhun kuin se. Niin kuin, ihan niin kuin 10 kertaa enemmän kuin yhtään mikään niin kuin muu meditaatio, jooga, keho, terapia, hoidot. Siis niin jotain uskomattomia niin kuin vapautuksia jostain, niin kuin, ei niin kuin vaan edes mun omista taakoista, vaan niin kuin Suomen niin kuin kollektiivisesti kantavista sotatraumoista, miten niin kuin tulee vaan niin kuin kyyneleet silmään, kun katsoo sitä, että kun siinä on rivissä miehiä, ne katsoo jotkut toisia miehiä, jotka makaa maassa. Ja sitä vaan se, että siis tästä surun määrää niistä veljistä, niistä niin kuin isistä ja pojista, ketkä on siinä kuolleena. Sitten me vaan katsotaan sitä, ja sitten vaan niin kuin mua nytkin alkaa niin kuin itkettää, kun mä muistan niitä hetkiä siitä, ilman että mä en itse ole ollut siinä, mä vaan katson sitä draamaa, mikä ilmenee niin kuin näytelmän lailla mun silmieni edessä, ja miten se vapauttaa mun niin kuin jotain mun sydämestä, niin se on niin kuin ihan jotain uskomatonta. Ja sitten tietysti niin kuin jokaisen henkilöhistoriasta pystyy, niin kuin, että jos on ollut traumatisoituneita, tai traumaattisia kokemuksia, on kuolemaa perheessä, mitä vaan, jne, niin kaikkia voi niinku työstää. Mutta se kollektiivisten niinku traumojen työstely, niin se on niinku ihan niinku uskomattoman niinku voimakasta. Et jos vaan, niinku, kun tää nyt sitten koronajutut helpottaa ja on mitään mahdollisuus työskennellä perhekonstellaation metodeina, niin kannattaa katsoa, Facebookissa on systeeminen konstellaatiokanava, missä niitä mainostetaan ja Suomessa, kun googlaa vaan, niin löytyy ketä tekijöitä. Mä en itse en ole ohjaaja, että mä opiskelen siellä sitä vasta, mutta se nyt tällä ensimmäiseksi, mikä tulee mieleen. Joo, kiva kun kerroit. Sä kun kuvasit sitä, niitä miehiä, täällä semmoinen maste alkoi, että liikutuin siitä, kun mä pystyin
aistimaan jotenkin sen. Ja kun mä ajattelen sitä, miten mieletön määrä surua on suomalaisilla jäänyt käsittelemättä, ihan tolkuton määrä jotenkin padottuja kyyneleitä, niin ne on semmoisia asioita, mitä mä itse henkilökohtaisesti on paljon pohtinut sitä, että miten sais sen purkautuun, sen suruun, miten sais sen sanoitettua, miten sais sen kuvitettua. Ja nimenomaan tämä kollektiivisen surun käsittely ja tunteminen, niin kun, että se tuntuu minussa, niin esimerkiksi tämmöinen runo, joka syntyi juuri sille henkilölle, joka kirjoitti tämmöisen kuin Siirtotaakat, Pirkko Siltala, psykoanalyytikko, niin tähän kytkeytyy kaikki se kokemus, mitä mä oon tästä surusta kokenut. Tämä taakka sukupolvelta toiselle sälytetty, siirretty harteille. Kuka jaksaa kantaa isiensä kodittomuutta? Tunteiden evakot vielä etsivät poltettuja ikoneita. Sielunsa savuavat rauniot he juovat muistonsa unohdukseen. Missä tangossa liehuisi vapauden lippu? Kuka kertoisi sodan päättyneen, jos sukupolvia sitten? Lapsi katsoo ihmeissään isänsä syviin uurteisiin, elämän painamiin huolten jälkiin. Antakaa meille sanoja kertoa. Tuokaa sivellin maalata kaikki se tuska. Lahjoittakaa surun sävelet. Itkua tämä ja menneet polvet ovat sieluihinsa kätkeneet. Tulkaa kyyneleet. Virratkaa tämä kuiva erämaa puutarhaksi. Ja kaikki unelmien linnut, laulakaa. Rakentakaa pesänne meidän vihreille oksille. Huh. On se jotenkin tosi koskettavaa se, että niin kuin mä vaan mietin niin kuin mun omaa poikaani ja sitä niin kuin tietynlaista, niin kuin, mä en tiedä, onko se oikea sana, mutta niin kuin puhtautta, mitä mä niin kuin hänen silmissään näen, kun hän katsoo mua. Ja sit mä ajattelen just sitä, että niitä sukupolvia, jotka ovat sen, niin kuin sen taakan kantajia, ja sit miten he katsoo sieltä niin kuin taakka selässään sitä omaa lastaan, että miten niin kuin, ja sitten varsinkin vielä sit nekin, niin kuin jotenkin semmoinen tosi voimakas semmoinen niin kuin myötätunto sitä kohtaa, että ei kaikki pysty, että joskus se kipu on vaan niin kuin liikaa, että se trauma on liian suuri ja se vaan niin kuin menee, se on sitten vaan siellä seuraavalle sukupolvelle ja myöskin niin kuin jonkunnäköinen kunnioitus siitä, että se on niin kuin ihminen on se on pieni, että ei kaikki pysty tekemään sitä työskentelyä ja niin kuin se kunnioitus kaikille niille, ketä pystyy ja sitten, että missä sukupolvessa sitten onkaan, että ei sun isäs ole tarkoituksella ollut semmoinen kuin se on, että hän on ollut aikansa ja olosuhteensa myöskin niin kuin vanki siinä. Ja niissä tiloissa niin eihän hän ollut niin kuin tietoinen. Että hän siirtyi näihin, kun hänellä granaatin sirpale oli vetänyt koko tämän päälain auki. Eli siellä oli syvä uurre. Pikkupoikana kokeilin sitä. Siinä oli semmoinen uurre. Niin kun hän siirtyi niihin tiloihin, niin ei hän tunnistanut meitä. Nämä kaikki dokumentaatiot löytyi näistä äitin kirjeistä. Ja toisaalta sitten kun mä ajattelen, että äiti taisteli ihan mielettömän taistelun, että me olisi jääty henkiin siinä maailmassa. Ja isä ei tarkoituksella tehnyt sitä, vaan hän sitten
sitten aina kun heräs niistä tilanteista, niin oli sitten sanonut, että sinäkö tässä olet rakas, että täällä on ollut vain venäläisten lapsia ja Lottia, että, tai Lotta, että hänellä muuttui se, mä nimitän sitä, siis hän oli tavallaan niin kuin semmoisessa psykoosissa, missä sotapsykoosissa, missä ei pystynyt tunnistamaan omaisia, vaan siirtyi siihen maailmaan. Ja kun mä ajattelen, että se mitä tapahtui sitten niissä tilanteissa, että mun onni on ollut siinä, että isä ei ole ollut semmoinen äidin suhteen, että hän ei ole lyönyt äitiä. Hän on vaan ihan mielettömästi raivonnut ja hakannut seiniä ja välillä hypännyt ikkunoista läpi, kun nähnyt, että vihollinen hyökkää siellä. Ja sitten on myös, koska hän addiktoitu lääkkeisiin, eli hän käytti valtavia määriä särkylääkkeitä siihen jatkuvaan pääkipuun, plus siihen, että jotenkin pystyi tulemaan elämässä toimeen, niin äiti joutui sitten olemaan siinä tavallaan suojelemaan meitä lapsia, ja sitten joutui myös ihan oman elämän äärirajalla toimimaan. Ja niissä kirjeissä, mitä äiti on kirjoittanut sairaalaan, että nyt pitää Tauno Kärkkäinen saada hoitoon, niin niissä selvästi tulee esiin se, että äiti tajusi, että me traumatisoidutaan. Että äiti selvästi tajusi sen, että hei, tämmöisessä tilanteessa lapsille jää vaurioita. Ja sen takia ne mulle oli ihan ratkaisevan tärkeitä ne faktakertomukset siitä todellisuudesta, että se ei ole mitään semmoista, että mä nyt luulen, niin kuin joku sanoi, että no eihän sulla ollut niin kuin mitään, mutta kun on niin kuin fakta todellisuutta sieltä kirjattua todellisuutta, niin se antoi niin kuin myös semmoisen, tiedätkö, semmoisen selkänojan, että hei, mä ihan oikeasti nämä tunteet on, mitkä on totta, että mä en kuvittele. Mutta sitten se, mikä mulla oli todellinen vaara, oli se, mihinkä mä sorruinkin, että mä jäin vuosikymmeniin jäin siihen traumaan. Kato, kun siihen aikaan, kun mulla alkoi avautua nää, niin silloin oli tätä hyvin Freudivoittosta, että siellä on vaan niin kuin pitää kaivaa sitä paskaa niin syvälle, että se löytyy niin kuin pohjakallio sieltä. Ja sitähän löytyy niin paljon, kun sitä kaivaa. Nyt vasta sitten myöhemmin on ymmärtänyt sen, että hei, meillä on erilaisia työskentelytapoja. Että nykyään mä ajattelen näin, että on tärkeää tulla tietoiseksi menneisyydestä. Ja toinen asia, että on tärkeää tuntea, antaa tuntua. Tunteet on tuntemista varten, eikä purkittamista, eikä pakenemista varten. Antaa tuntua ja sitten sen, että kun on tietoinen, minkälainen ohjelmisto mun tänne päähän tai sydämeen tai missä se nyt on se meidän apparaatti, niin on luotu, niin että mä voin formatoida sen emolevyn ja äänittää uudelleen. Tällä hetkellä mä oon tosi innoissaan siitä, että se on mahdollista, mutta että Jos mulla olisi tänä päivänä nyt semmoiset työkalut käytettävissä, kun 30 vuotta sitten sukelsin siihen, niin tiedätkö, että huomattavasti vähemmällä määrällä ahdistusta täytyy sanoa, että tänä päivänä ihmiset, jotka tulee tietoiseksi näistä traumoista, niin meillä on pilvin pimein olemassa erilaisia työkaluja erilaisille tyypeille.
että on kehomielityöskentely ja on vaikka mitä työskentelytapoja, millä voidaan saada se trauma purkautuun. Purkautumisessa numero yksi tärkein on suru. Siis se kokemus turvattomuudesta, vaille jäämisestä, mitä sanoja sitä on, johon liittyy tämä suru, se on ehdottomasti tärkein ja eheyttävin. Mä omassa elämässä mulla tapahtui suuria muutoksia siinä, kun mä sain tästä surusta kiinni. Mä täytyy sanoa, että mä itkin ja itkin ja itkin ja sitten totesin, että hei, nyt se virtaa, antaa virrata, että tervetuloa vaan suru, että anna käydä läpi. Ja se oli itselle merkittävä, tosi merkittävä. Ja olisiko se vielä, niin kuin traumaa, että ajattelee, että jos joku lähtee työskentelemään tämän kanssa, niin et vielä niin kuin ennen sitä suruakin on, täytyy olla turvaa. Et niin kuin täytyy olla kyllä. Turvallinen ympäristö, turvalliset tekniikat, turvallinen auttaja, terapeutti, yhteisö, mikä ikinä se onkaan. Et meillä on ensiksi se turva, että jossa me voidaan sit löytää se korvaava kokemus ja jossa on mahdollisuus kokea niitä tunteita, mitä silloin sitten systeemi ei pystynyt niin kuin händläämään. Joo, juuri näin. Ja mulla välillä oli sitten niin, että kun ei oikein ollut sitä mistään semmoista turvaa, niin tavallaan, että mä työskentelin niin, että mä tein itse itselleni turvan. Et esimerkiksi mä käytin, niin kuin on näyttänyt niissä, niin mä käytin näitä, missä se pieni paavo oli, jonka mä voin, jolle mä voin antaa turvaa. Et mä kävin niin kun semmoista dialogia tämmöisten pienten esimerkiksi nukkeen kanssa ja työskentelin myös sitä kautta. Ja varsinkin silloin, jos ei ole, mutta terapia, jos on vaan mahdollista, niin terapiaväylähän on aivan ehdoton, mutta toinen hyvin tärkeä, minkä olen kokenut, niin tuo esimerkiksi nämä Teemun miesten viikonloput, niin onhan nämä niin herkkua semmoiselle turvan kokemisen mahdollisuudelle ja tulla nähdyksi ja kuulluksi ja vastaanotetuksi. Ja nimenomaan tämä vertaiskokemus, että haavojen kautta me voidaan niin kuin ymmärtää toinen toistamme ja myös auttaa toinen toistamme. Mun mielestä tuohon niin kuin vielä, jos mennään niin kuin turvasta hiukan vielä niin kuin laajempaa turvaan, että mikä musta tuntuu, että keskustelusta monesti unohtuu, on se, että meillä on myöskin niin kuin yhteiskunnallinen turva siinä, että Suomeen ehkä sit myöskin näiden niin kuin isiemme uhrausten takia on syntynyt sellainen valtio, jos me ollaan niinku suht turvassa, että esimerkiksi siitä, että meillä on niinku lähes kaikilla on mahdollisuus saada ruokaa ja talo, ja sillä niinku ollaan myöskin fyysisesti suht turvassa niinku verrattuna niinku suurimpaan osaan maailmaa. Että se myöskin se meidän isiemme ja myöskin äitiemme niinku uhraus siitä sodasta on myöskin mahdollistanut sen sitten tällainen niin kuin jälkeenkäin, että me ollaan semmoisessa ympäristössä, missä me voidaan esimerkiksi hakea terapiaa ja Suomen valtiot maksaa sen terapian vielä niin kuin, ja meillä on niin kuin mahdollisuus rakentaa tämmöisiä niin kuin juttuja, että me ei tarvitse kaikkea energiaa käyttää siihen selviytymiseen tai ruoan saamiseen tai johonkin, että meillä on myös mahdollisuus vähän niin kuin hengittää, koska ne edelliset sukupolvet on tehnyt sen työn. Että se, niin kuin se kunnioitus myöskin siinä edellisten sukupolvien työlle ja uhraukselle, että me ollaan nyt semmoisessa tilanteessa, että me pystytään niin kuin käsittelemään näitä asioita. Juuri näin. Ja silloin oikeastaan huomasin, mä 79 alettiin seurustella nykyisen vaimon kanssa, ja eli 40 vuotta ollaan kuljettu, yli 40 vuotta tulee tänä vuonna täyteen, niin hän ihmetteli sitä
silloin, että hei, miten sulla voi olla noin vaikea isäsuhde? Mulla ei ollut isästä, mulla ei ollut kerta kaikkia mitään hyvää kerrottavaa. Ja sitten itse asiassa siinä kohdassa, silloin mä idealisoin äitiäni, kunnes sitten kun mä aloin tätä terapiaprosessia käydä, niin ne niin kuin pyörähti toisipäin, että sitten mä huomasin, että itse asiassa vähemmän mua traumatisoinut olikin isä ja enemmän olikin äiti, kun se todellisuus alkoi niin kuin hahmottumaan. Ja tuossa on muuten lintu noin metrin päässä evästämässä sinitiainen, että se, mikä sen merkitys, mä oon nykyään arvostan ja kunnioitan mun äidin ja mun isän uhrauksia niin kuin tosi syvälle ja ilman heitä mä en olisi tässä ja ilman toisaalta heidän traumaa mä en olisi tässä, koska tuskin me oltaisiin ehkä tavattu siellä, ei mulla olisi ollut ehkä asiaa sinne Joutsaan, mutta trauma on palvellut hyvää ja mä toivon, että se voisi mahdollistaa niin, että se vähentäisi seuraavien polvien traumatisoitumista. Silloin kun vanhempi voi käsitellä niitä asioita, niin se rakkauden antaminen mahdollistuu paremmin, kun ne lapset ei joudu sille suoraan sen trauman tulilinjalle. Et sen takia se terapia tai keinolla millä hyvänsä sen käsittely, siis semmoisilla rakentavilla keinoilla, niin se on lasten suhteen, se on äärimmäisen tärkeä. Se on meidän seuraavan sukupolven rakentamista. Ja se vielä, mä haluan niin kuin kuuntelijoille sanoa sen, että tämän podcastin niin kuin tämä laatikko on miehen mieli ja suhde isiin ja suhde poikiin, mutta se ei niin kuin poissulje sitä, että niin kuin sota on ollut täysin yhtä traumatisoivaa naisille, ja että mitä ovat, niin kuin he ovat kokeneet. Se on ollut eri muotoista, mutta me ei mennä nyt sit ihan ajankin takia siihen, koska mä haluan keskittyä tähän niin kuin miesten puoleen tässä asiassa, mutta et se on niin kuin, ei vaan mitenkään miesten trauma, vaan se on ihan niin kuin suomalaisten, naisten ja miesten ja kaikkien yhtä lailla trauma. Se on vaan sit saa erilaisia muotoja eri ihmisillä ja eri ryhmillä. Mutta seuraavasta sukupolvesta siitä, niin onko sä sun omien lasten kanssa jutellut tästä aiheesta siitä, että voin sanoa ja mitä ymmärrän ja kuulen, että sä oot pystynyt pysäyttämään sitä aika paljon, mutta jonkun verran on tullut ohi ja läpi kumminkin seuraavalle sukupolvelle, koska me ollaan epäkeskoja kaikki, niin onko sä jutellut sun omien lasten kanssa tästä asiasta ja siitä, että miten sä oot itse pystynyt tekemään sun ideaalia isänä ja mitä se sitten on, että mikä on lipsunut yli ja miten he on sen nähnyt ja he sen kanssa työskennellyt? Joo, isänä on niinku varallista lähteä terapeutiksi ja se ei ole mun juttu. Mä oon kyllä joskus yrittänyt niinku pelastaa seuraavaa polvea, mutta onneksi mä oon saanut sen verran köni, että on niinku tullut selväksi, että hei tarvit terapeuttia, että he tarvii isää. Siitä mä oon suunnattoman kiitollinen siihen, että voidaan niinku suoraan sanoa. Mä oon tuonut tarinoiden kautta esiin. Mä en ole halunnut niinku tyrkyttää, mutta mä ajattelen, että se aineisto, minkä mä oon esimerkiksi alkanut silloin 30 vuotta sitten kirjoittaa, niin se on ehdottomasti niin kuin mun lapsille käytettävissä sitten, kun sen aika on. Että
että siellä näkyy se todellisuus, missä he silloin elivät. Siellä näkyy se todellisuus, mitkä oli ne mun tunteet siinä vaiheessa. Mun on vähän vaikea sitä sanoa, että mitä he on niin kuin, miten he kokevat, mutta mä oon pyrkinyt tuomaan niissä yhteyksissä, missä se on luonnollista. Ja niin kuin, että mä alat dumppaamaan jotain juttua, vaan että mä linkitän joitakin asioita ja sitten tuossa varsinkin noissa mun joissakin runoissa nyt, mitä on jotkut mun lapsista antanut palautetta, niin se on ollut äärimmäisen, näin ymmärrän, että se on ollut äärimmäisen hoitavaa heille niin kuin kuunnella niitä. Mä en näitä sotatraumoja ole niin välttämättä paljon niihin runoihin, mutta esimerkiksi nämä, mitkä liittyy nyt tähän korona-aikaan, siinä yksi runo oli semmoinen ihan merkillinen, joka on mennyt monella ihmisellä, antaneet palautetta, että he ei käsitä, miten alkaa vaan kyyneleet tulla ja mikä kosketus on, mutta sitä mä oon ajatellut, että mä oon käytettävissä silloin, kun sen aika on ja toisaalta sitten, että sitten kun mun aika päättyy, niin mulla jää aineistot, jotka on luettavissa. Siellä on kertomus siitä, että kun minä sain luettua isän ja äidin näitä aineistoja, niin nyt sitten lapset voi lukea isoisän ja isoäidin aineistoa plus oman isänsä aineistoa, jossa he saavat sitten taas ehkä laajemman näkökulman siihen, myös siihen kulttuurimuutokseen, mikä on ollut miehen tunteiden suhteen. Et silloin kun mä itse aloin niin kuin käsittelemään näitä tunteita, niin sehän oli hyvin miehen tunteita ajatellen hyvin niin kuin semmoinen hiljaa, semmoinen jotenkin jopa vihamielinen, että pidä turpa kiinni, ettei näistä asioista puhuta, vaan että mä pohdin itse tuota asiaa, on pohtinut paljon ja varmaan tuun ajattelemaan paljon, mitä kysyit. Varmaan kaikista parhaiten tietää, jos soittaisit mun lapsille ja kysyttä, mikä fipat on ollut. Niin. Ja olisi niin kuin tosi mielenkiintoista, jos sun lapset yksikään haluaa tämän kuunnella, että miltä tämä kuulostaa tämmöinen niin kuin keskustelu tästä aiheesta. Että voi olla että saattaisi jopa koskettaa. Mut hei, tuohon vielä sen verran, että silloin kun Kaipaisen Maija pyysi mua siihen Isien sotadokumenttisarjaan, niin silloinhan me käytiin tätä vuoropuhelua läpi ja se kuvausryhmä myös kuvasi mun vanhimman tyttären tämmöisessä näyttelystä, kuvasi sitä ja siinä myös hahmotettiin tavallaan sitä sukupolvelta toiselle menevää. Mä muistan sen dokumentin lopussa, oli mun tää vanhin lapsenlapsi pienenä näkyy siellä näyttelytilan ikkunassa. Se oli jotenkin hyvin koskettava kohta itselleni katsoa, mä toivon näin, että se työ, minkä mä oon tehnyt niin kuin välillä jopa epätoivoisissa fiiliksissä, mutta kuitenkin pyrkinyt parhaimpani mukaan katkaiseen. Mä toivon että se niin kuin sitten lapsen lapsilla ja etset sota trauma ei olisi enää semmoinen kuin se on mulla ollut. Ja mun mielestä se työ, mitä sä oot tehnyt, niin
sä oot myös tehnyt sitä muiden, muille miehille ja heidän lapsilleen. Et ainakin se on vaikuttanut tosi paljon muuhun, että se mitä sä oot jakanut ja sun runot ja sun kertomukset, niin ne on niin kun puhdistanut jotenkin mun sydäntä ja keventänyt sitä. Ja se näkyy suoraan mun lapselle, että mä pystyn olemaan parempi isä ja enemmän läsnä. Ja se, että se ei ole vaan niin kuin sun sukupolvelle, että sä teet kyllä niin kuin äärimmäisen tärkeää työtä niin kuin ihan niin kuin kollektiivisesti, kun sä jaat näitä asioita ja kun sä puhut näistä. Että mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon tavannut sut ja se, tosi kiitollinen siitä työstä, mitä sä teet. Että sä oot kyllä sen kaiken kunnioituksen ansainnut siitä. Kyllähän se yksi semmoinen, mikä musta on ollut tosi ihana mun tyttären slogani, jonka mä otin, että ei tämä elämä niin vakavaa ole. Että elämässä on tosi paljon ihanaa ja hyvää. Ja niin kun mä sukelsin niihin teksteihin, niin siellä oli ihan massiivisen kauheita tarinaa, siis epätoivosta. Ja sitten oli ihana, että mä oon myös ottanut niin kuin hyvin paljon kuvannut, niin siellä on valtavan paljon. Esimerkiksi mä tykkään lasten leikkejä kuvata. Mulla on vaikka kuinka paljon erilaisista leikeistä, mitä lapset on leikkinyt. Mä oon sitten kehittänyt semmosia leikkejä, millä lapset pystyis käsittelemään niitä omia tunteita. Silloin kun lapset oli pieniä, niin mä kehitin kaiken näköisiä pahajättiläisleikkejä, missä mä olin siinä leikissä semmoinen kammottava jättiläinen. Ja niillä oli kuitenkin niin kun, niillä oli kyky vaikuttaa siihen jättiläiseen, että ne pystyvät vaikuttamaan siihen, että onko mä pahajättiläinen vai onko mä semmoinen pieni silitettävä kissa. Eli niillä oli autonomia siihen ja mä silloin ajattelin, että hei, tämä on heureka, että silloin jos lapsi saa autonomiaa, saa käsitellä niitä, tutkia sitä pelkoa, että miten lähelle tuon pahan jättiläisen uskaltaa päästää, ja sitten hänellä on taikasauva tai joku tämmöinen taikasana, millä mä muutun, niin sehän ihan, vaikka se on leikkiä, niin sillä on ihan mielettömän suuri merkitys. Ja sitten mä pohdin monia semmoisia niin kuin työskentelytapoja. Mä tein esimerkiksi vuosia semmoista positiivista mielikuvaohjausta. Ja mulla oli vaikka minkälaisia keinoja, millä mä saisin kanavoitua sen vihan mun sisältä sillä tavalla, että se ei tuhoaisi seuraavaa polvea. Ja osin onnistu, osin ei, ja näillä mä oon mennyt ja mä parhaimpani tehnyt ja näin se jää kuule. Ei se kova keikka, mutta tuli paha tehtyä. Mä ajattelin, että tähän loppuun me voitaisiin tehdä yksi mielikuvaharjoitus, niin ketä kuuntelee ja sun kanssa hyvin muutama minuutin kestävä perhekonstellaatiosta ja liittyy tuohon sotaan. Ja mutta ennen sitä harjoitusta, niin sä oot maininnut kirjoja ja sä oot maininnut erilaisia juttuja, niin jos ihmisiä alkoi kiinnostaa sun työskentely tai sun suosittelemat asiat, niin mistä sut löytää? Mut löytää bonis-avibus.fi. Sähän voit laittaa sinne linkin mun kotisivuille. Siellä on mun lyriikkaa ja Ukko, jos laittaa Ukko Kärkkäinen ja Bonis, niin mä luulen, että sieltä löytyy BONIS. Se on lähtevin linnuin Bonis Avibus, niin latinaa. Niin sieltä mut löytää, sieltä löytyy näitä tarinoita, sieltä löytyy erilaisia traumanpurkumetodeja ja sieltä löytyy kaiken maailman hörhöjuttuja ja kaikkea mahdollista maa ja taivaan välillä. Mä rakastan kaikkea, niin kuin semmoinen pikkulapsi, joka ihmettelee, että mikähän tuon oven takana on ja mikähän tuolla on, niin siitä mä oon onnellinen, että mulla on säilynyt semmoinen tunne. Ja kun me lähdettiin tästä miehuudesta, niin mä voisin sanoa, että tämä kirja
30 vuotta sitten oli mulle käänteen tekevä. Tämä on Rautahannu, Robert Blyn Matkamiehuuteen. Kerta kaikkiaan tämä oli semmoinen, että jokaisen miehen, tai ainakin joka toisen miehen kannattaisi tämä lukea. Tässä on, tämä on runoilija tämä kirjoittaja, mutta perehtynyt paljon esimerkiksi alkuperäisheimojen initiaatio, miesten initiaatioprosesseihin. Ja se on se antoi mulle silloin ymmärrystä niin kuin tähän, että mitä tämä miehuus oikein on. En mä vieläkään oikein tiedä, mutta aika hyvä juttu se on. Näillä mennään. Multa myös suositus tuolle kirjalle. Ja mä laitan näitä linkkejä, mä pyydän Ukolta vielä sitä linkkejä, mitä nyt muistetaan, että mistä ollaan keskusteltu. Ja YouTubesta löytyy myöskin Robert Blyn niin kuin luentoja ja runoja ja kaikkia. Ne on tosi hienoja tähän teemaan, tähän matkaan miehuuteen. Mutta hei, aletaan lopettelemaan. Tehdään tämän muutaman minuutin tämmöinen harjoitus. Ja ne, ketä on vielä, niin jos on mahdollista, niin istukaa paikalleen tai makakaa paikalleen. Ja ihan pari minuuttia, niin voi suljetaan silmät. Ja jos nyt ette vielä kerennyt, niin laittakaa pauselle tämä ja etsikää semmoinen paikka. Ja sitten kun olette löytänyt, niin laittakaa tämä takaisin päälle. Ja ensiksi nyt, kun me ollaan tässä kuunneltu paljon, niin me ollaan tuolla korvien välissä otettu jotain infoa sisään. Niin jos olisi mahdollista, niin laskeudutaan sieltä päästä alas sinne omaan kehoon. Et miltä tuntuu omissa jaloissa ja miltä tuntuu pakaroissa, lantiossa, selässä, käsissä. Miltä se oma fyysinen keho tuntuu? Ensin laskeudutaan siihen. Ja siellä fyysisessä kehossa ehkä saattaa havaita sen hengityksen, mikä siellä kulkee. Ihan itsestään ilman, että sen eteen tarvitsee mitään tehdä. Keho liikuttaa ilmaa sisään ulos. Se on se elämä, mikä siellä liikkuu. Keho on elossa ja me ollaan elossa. Siellä tuntuu ehkä liikettä vatsassa ja rinnassa tai jossain muussa. Ja nyt kun me ollaan tässä silmät kiinni, niin jos olisi mahdollista, niin tuolla meidän mielikuvissa, niin katsotaan, jos me löytäisi semmoinen hahmo tuosta meidän suvusta, joka on ollut siellä sodassa, että onko se ollut oma isä tai onko se ollut iso isä tai kuka se vaan nyt onkaan ollut omalla kohdalla, niin olisiko mahdollista, että me palautettaisiin toi hahmo sinne meidän mielikuviin, meidän eteemme. Ei ihan tuohon naama eteen, vaan 10 metriä päähän sillä, että siellä se hahmo on olemassa. Ja sit, jos olisi mahdollista, niin kävellään vähän sen hahmon luo sillä, että me nähdään sen silmät, sen hahmon silmät ja tunnistetaan se kasvo, että hei, tuossa on tämä henkilö. Ja sitten kun me katsotaan sitä hahmoa, niin katsotaan, olisiko mahdollista siellä mielikuvissa sanoa tämmöinen lause sille hahmolle, että hänen etunimensä, mikä se etunimi onkaan. Mä en nyt sano tässä, että isoisä. Sanotte omassa mielessäni sen, hänen etunimensä. Että sanotte vaan, että isoisä, sota on ohi. Sitten ollaan läsnä sille, mitä tapahtuu. Miltä musta tuntuu suhteessa siihen ihmiseen ja reagoiko se mielikuva millään tavalla siihen? Nouseeko mitään tunteita? No jos tuntuu siltä vielä, niin voi sanoa uudestaan. Otatte vaikka mielikuvissa sitä ihmistä hartioista kiinni ja katsotte suoraan sen silmiin ja sanotte, että se etunimi ja sota on ohi. Ja
Sitten me voidaan jättää tämä mielikuva ja jätetään tämä mielikuvahenkilö ja voidaan palautua sinne takaisin omaan kehoon ja tuntee taas ne omat jalat, tuntee oma lantio, keskivartalo. Voidaan ehkä rutistella sormia ja varpaita ja otetaan muutama kerran syvää sisähengitys. Taas tunnetaan, mitä se oma keho on elossa. Ja sitten sieltä voi avata silmät. Kylläpä hanat aukesi. Joo, kuin myös. Ihana, näin. Ja jos paskeripäisen isän, niin täytyy sanoa, että vaikka on korona-aika, niin tuli kyllä niin lämpimästi halattua ja sanottua. Jos joku työkalu, minkä mä jaan, jos haluaa työskennellä, niin ihan vaan yksinkertaisesti mielikuvista kuvittelee ihmistä, ketä on ollut sodassa läheisiä, isovanhempia, isoisiä, setiä, tätiä, ja katsoo vaan heitä ja sanoo, että sota on ohi. Ja se on niin kuin perhekonstellaatio, tämmöisiä niin sanotusti parantavia lauseita, joilla on niin kuin yllättävän syvällisiä voimakkaita vaikutuksia. Kyllä. Mutta hei, Ukko, mä haluan kiittää sua, ja meillä loppuukin just nyt. Kiitos. Aika, ja jatketaan tästä eteenpäin kohti uusia seikkailuja. Kiitos. Ihana juttu.